Tässä Pirkanmaan hyvinvointialueen uutisia. Tervetuloa seuraamaan. Digiklinikka avautuu tänään, eli 2. päivä toukokuuta. Digiklinikka tarjoaa helpon tavan asioida hoitajan tai lääkärin kanssa kirjoittamalla tai etäyhteydellä. Digiklinikka palvelee kaikkia pirkanmaalaisia joka päivä kello 8–22. Digiklinikkaa voi käyttää sekä tietokoneella että kännykällä. Jos sairauden hoito ei onnistu digiklinikalla, oman sote-aseman ammattilaiset jatkavat hoitoa. Digiklinikalla voi asioida myös läheisen tai lapsen puolesta. Digiklinikan käyttöohjeet löydät verkkosivuiltamme ja 17. huhtikuuta jokaiseen kotiin jaetusta hyvinvointialueen asukaslehdestä. Digiklinikan lisäksi myös muissa sote-palveluissa voi hoitaa läheisen asioita etänä. Suomi.fi-verkkosivuilla tehtävä valtuutus tarjoaa esimerkiksi ikääntyneiden läheisille sujuvan tavan tukea sosiaali- ja terveysasioissa. Pirkanmaalla on käynnissä myös kokeilu, jossa kokeilupaikkakunnilla tarjotaan apua valtuutuksen antamisessa niille, joilla ei ole välineitä digitaaliseen tunnistautumiseen. TAYS Valkeakosken yöpäivystys päättyy 1. kesäkuuta. Koko Pirkanmaan alueen yöpäivystys kello 22–08 järjestetään jatkossa TAYSin päivystyksessä Acutassa. Ennen omatoimista päivystykseen hakeutumista tulee aina soittaa Pirkanmaan päivystysapuun 116-117. Pirkanmaalla on ryhdytty valmistelemaan ohjelmaa, jolla linjataan tulevaisuuden vammaispalveluja. Huhtikuussa asiasta järjestettiin asukaskysely. Seuraavaksi järjestetään työpajoja muun muassa vammaisjärjestöjen edustajille. Kaikille avoin esittelytilaisuus ohjelmasta järjestetään 16. toukokuuta. Työpajojen ajankohdat löydät verkkosivuiltamme. Ja lopuksi kerrotaan vielä, että Pirkanmaan kehitysvammaisille järjestetään kesäkisat 5. kesäkuuta Tampereella. Hyvinvointialueen vammaispalvelut järjestää kisat Tampereen messu- ja urheilukeskuksessa. Kisat on suunnattu kaikille vammaispalvelujen asiakkaille sekä henkilöstölle. Mukaan voi ilmoittautua verkkosivuillamme. Lisää uutisia voit lukea verkkosivuiltamme osoitteesta pirha.fi.